Noin, nyt pelataan Forttia. Joo, meillä on taas mikki käytössä. Joo, me... Nyt vaan rikotaan tää. Tiedät. Meillä on aika hyvää luuttia. 9 tappoa, Joo. Victorista. Älkää ihmettele, jos se on. Kuka vitsi toi on? Se on joku japanilainen. Joo, sori, että me aloitettiin 5 äijästä, koska mulla on tässä puhelimessa niin paljon, mulla on puhelimessa tosi paljon nyt akkuu. Joo. Niin. 4. Tästä tulee tosi lyhyt video. Ehkä niinku minsa melkein. Tai 5 minuuttia. Toivottavasti tästä ei tule ihan sortsi. Hihihi. se osti sen. Joo. Kumpi on tästä hienompi, kumpi logo? Toi vai toi? Mun mielestä tää takana on. Entä sun mielestä Sumppa? Takana. Joo. Okei, tää ei ole shortsi, tää on yli minuutin kestävä onneksi. Ja tää on luvattu jo YouTubeen videoalussa. Vai mitä? Esteet. Toi vitsi, toi medaljonityyppi. Hei Me mut. aloitettiin Green Gateissa. Joo. Se on tossa. Tuolla on muuten, Medaljoni. silloin muuten kaikki, koska täällä ei näy. Ei sillä ole kaikkia. Tai noin joo, koska sitä Sillä on ehkä 4. Ei kun niitä on 4 jo. Siis, ei kun onks niitä 5? on 4. Ai, no sit sillä on varmaan 3. Muuten 3 päivän tästä tulee uusi season. Yeah. Se on taas Star Wars teemainen. Niin, on täälläkin siis on Star. Niin, mut sekin on taas. Mennään junaan. Juna pakko. Se medaljoni äijät tulee tänne. Ei kai se tuu junaan. Miksi sä pidät pikakseen kädessä? Kannattaisiko lataa kaikki aseet? Silleen niinku varuille. Okei, toi menee Stormiin, joten en mene sinne. Kuitenkin joku on kohta niputtanut meitä päähän. Tää tulee YouTube. Joo, on video alusta asti. Fightitaan kohta varmaan 1v1. Ei. Onneksi toi on tossa. Ei. Mua ärsyttää toi medaljoni. Pitäisikö jäädä vaan pois alueelta? Okei, nyt jäädään. Mene tästä noin nopeasti. Tossa nyt juokse. Ei. Noniin. Moikka! Rip varmaan. Vedä champagnea, niin sä päästyy. Noniin, nyt nopea. No niin, sit vaan suoraan. Onneksi täysin ehdottaa. Mennään tuohon vaikka tuohon bildiin. Eiku. Bildi. Mitä sanoin bildi? Tuossa, ihan niinku tuossa olisi äijä. Siinä on äijä. Siinä on äijä siellä sisällä. Siellä on äijä. Näetkö, siinä on sisällä äijä? Ihan botti. Hanneksen kahlet. Pitäisikö ehkä vetää vähän shieldia ja tämmöstä? Joo. Mennäänkö johonkin suojaan? Oota. Se medaljoni on ihan sun lähellä. Hyppi. Teen näin, että joku Joo. nyt sattaa mua. Nonni. Kiva. Okei, mä en pysty. Se on tuolla. Ylhäällä. Ei. 61. Ei se nyt headshottaa. Hanneksen kahleet on hyvä tekniikka. Se koittaa... Kiitos kun katsoit videon. Joo. Ja laitat tykkäs videolle. Ja tilaa kanava.